kuvaan tänään lahjavideon ja mä teen semmosen jutun, että mä niinku avaan näin 10 lahjaa ja näin niinku tää on niinku osa 1 ja sitten osa 2 ja osa 3 ja niin edelleen. Ja tässä on siis kans 10 lahjaa ja joo, mennään niihin lahjoihin. Eli joo, aloitetaan. Ekaksi on tämmönen Cool Cookie. Tämmönen tämmösen lahjan, kiitos. Ja toinen vielä Cool Cookilta. Ensin sanotaan kiitos noille. Mä en tosiaan noin hiukset tätä taita. Kiitos tosi paljon. Ja tässä. Sitten Aada 271006. Tällainen, kiitos. Sitten Emala Jis 2L123. Kiitos. Mä rahdin nyt tämän Aadan profiiliin. Sitten tällainen. Tää Emala. Sitten Liuskis. Eli toinen. Ja sitten tämmönen. Sitten vielä toinen täältä Green Catilta. Kiitos, eikö tää on niinku Move-lehdestä saatu tämmönen paita? Kiitos tosi paljon. Sitten tää, kiitos tosi paljon. Tää Muuse 343. Sitten tää Grinket. Mä en tiedä niinku miltä tää on avautunut, mutta mä oon avannut tän vahingossa, joten sori tosi paljon Grinket, kun tää lahja ei nyt näkynyt tästä videolla, mut en voi sille mitään. Sitten Saara 108. Tällainen. Eikö nää jotkut aloitussa? Sitä en mä muista, mutta kiitos. Ja sitten vielä tän Saaran profiili. Käykää tilaamassa sen kanava. Se on siis Melina Juko näköjään. Ja joo. Tässä oli nämä lahjat. Ja kiitos kaikille lahjeenantajille. Ja joo, sori kun vielä kerran sille Green Catille, kun sen yksi lahja ei näkynyt. Ja sori kun mä näytin näyttää profiilia, mut sit mä näytin ne vasta myöhemmin. Mut joo, tässä oli tää eka lahjavideo ja kiitos kaikille noista vaatteista ja joo. Nähdään ensi videossa. Moikka!